Oikein mukavaa lauantai-iltaa, arvoisa yleisö, ja tervetuloa suoraan lähetykseen täältä Turusta, uudesta upeasta Typhoon tai Typhoon hallista. Taas on vuosi vierähtänyt ja edessä on Yleisradion edustussävelmän valinta tämän vuoden Euroviisuihin, jotka ennakkotiedoista poiketen pidetään Sanremon sijasta Roomassa, Italian pääkaupungissa. Mutta tuon Rooma-matkan lisäksi jaossa on myös toinen edustuspaikka. Viime vuonnahan Yleisradio kutsuttiin ensi kertaa mukaan Kuala Lumpurissa, Malesiassa järjestettyyn Kultainen leija-kilpailuun, jossa menestystäkin tuli heti. Olli Ahvenlahden sävellys Kun tunteet kuljettaa sijoittui tuossa kilpailussa hienosti toiseksi. Menestys Kuala Lumpurissa varmasti osaltaan vaikutti siihen, että näihin kilpailuihin tuli tänä vuonna määräaikaan mennessä ennätysmäärä sävellyksiä, peräti 414. Niistä on sitten 3 eri raativaiheen jälkeen valittu tänä iltana kuultavat 10 kappaletta. Täällä paikan päällä on tietysti myös arvovaltainen raati, jonka puheenjohtajana toimii Yleisradion viihdetoimituksen tuottaja Juha Kandoliin, mutta säästetään tuomariston esittely hiukan myöhemmäksi. Heidän tehtävänään on joka tapauksessa tässä suorassa lähetyksessä valita voittaja, joka lähtee siis edustamaan Yleisradiota Roomaan Euroviisuihin, ja toiseksi sijoittunut sitten Kuala Lumpuriin Aasian viisuihin. Mutta ennen varsinaisten solistien esiinmarssia minulla on ilo esitellä teille nämä tosi taitavat ja hyvännäköiset soittajat ja heidän johtajansa. Hyvät naiset ja herrat, Yleisradion suuri viihdeorkesteri ja kuoro, kapellimestarina Olli Ahvenlahti. Tuu tänne. Terve. Hei. Terve. Mitäs sanot puitteista? Täällä on melkein sali täys, yli 8000 ihmistä. Ihana tunnelma. Tosi hyvä. Sen verran, mä kuulin, että kilpailusääntöjä Euroviisuissa on jonkun verran muutettu. Kerrohan miten. Niin siis tänä vuonna muuttuneiden sääntöjen takia mekään emme täällä käytä minkäänlaisia taustanauhoja, vaan kaikki minkä te kuulette tänä iltana täältä lavalta on erittäin elävää eli liveä. Entäs niiden kansainvälisten raatien kokoonpano? Siinäkin on jotain Siinä on tapahtunut tämmöinen muutos, että raadeissa on tänä vuonna puolet ammattilaisia. Tällä tavalla varmistetaan kaikista paras mahdollinen lopputulos. Mm-hmm. No, sitten se tärkein. Svengaako tänään? Voin vakuuttaa, että svengaa. Hyvä. Mene paikalle. Kiitos, Olli. Ja eiköhän nyt ole aika siirtyä itse asiaan. No Riki, mitä kuuluu? Ihan kiva, kiitos. Kuinka monta vuotta siitä reggae-okeista onkaan? Reggae-okeista on 10 vuotta tarkalleen. Mitäs sulle tulee ensimmäiseksi mieleen sanasta Rooma? Rooman punainen, tietysti. Mitäs sä sait viime vuonna joululahjaksi? Joululahjaksi tuli Rufus-niminen poika viime vuonna. Tuliko jotain, joka liittyy siihen reggae-okeihin? Tietysti liitti siihen kanssa. Mä sain se oli oikeastaan, se oli yhdistetty joululahja ja syntymäpäivälahja. Mä sain mun 10 vuotta sitten olevan reggae-okei-esiintymisasun. Vieläkö se mahtuu sulle? Joo, ihan komeasti mahtuikin, että no problem. Kilpailukappale numero 1 on nimeltään Viimeinen tie, ja sen on säveltänyt ja sanoittanut Hans Sjöblom. Sovituksen ovat tehneet Juha Björninen ja Heikki Keskinen, ja kappaleen tulee esittämään Riki Sorsa. Ja aurinko paistaa, tänään tee mitä vain huvittaa. Vielä tahtoisin elämää maistaa, ennen kuin se myöhäistä on. Kuka poisti täältä kaiken kauniin, jätti jälkeen vilpin ja valkeen. Löytäisin mä sen portin tai sillan, jolta rauhan löytää.
löytäisin taas. Näyttäkää mulle viimeinen tie, jollei se kauan aikaa vie. Näyttäkää se viimeinen tie, jonne ei muita teitä vie. Linnut auttaa jo uutta jo aikaa. Tämä tee mitä vain haluttaa. Ehkä tahtoisin purjeeni tuuleen. Luovinut turhan kauan mä oon. Kuka poisti täältä kaiken kauniin. Jätti jälkeen pois heitti vähän. Vielä löytäisin sen kortin tai sillan, jolta rauhan löytäisin taas. Näyttäkää mulle viimeinen tie, jollei se kauan aikaa vie. Näyttäkää se viimeinen tie, jonne ei muita teitä vie. Näyttäkää se viimeinen tie, jollei se kauan aikaa vie. Näyttäkää se viimeinen tie, jonne ei muita teitä vie. Näyttäkää se viimeinen tie, jollei se kauan aikaa vie. Näyttäkää se viimeinen tie, jollei se kauan aikaa vie. Go! Kiitos! Anna Hanski, sukuko sut on patistanut mukaan musiikkiin? Yllyttänyt. Ehkä, kyllä. Mä oon kiinnostunut musiikista sen takia, että mun suku on ollut siitä aina kiinnostunut. Mä oon tavallaan niin kasvanut siihen musiikkiympyrään suvun kautta. Sä oot itse Turun tyttö, uskot sä, että sulla on kotikenttä etu? No mä uskon niin, että se on varmaan ihan sama, missä kaupungissa nämä kilpailut pidetään, niin se ei siihen lopputulokseen vaikuta, mutta kiva on esiintyä omalla kotipaikkakunnalla ja tutussa hallissa. Onko sulla oma huutosakki mukana? Mulla on iso huutosakki mukana, mutta se ei varmaan kyllä ole näytä kauhean isolta tuolla isossa Typhonnessa, mutta toivottavasti kuuluu sitäkin enemmän. Kumpaan sä lähtisit mieluummin Roomaan vai Kuala Lumpuriin? Ihan molempiin yhtä mielelläni. Elämän haitari on nimeltään kilpailukappale numero 2. Sen on säveltänyt ja sovittanut Ilpo Murtojärvi ja sanoituksesta vastaa Jukka Alihanka. Ja solistina on siis Anna Hanski. Ilta-aamua jo odottaa, nyt me ollaan kahdestaan. Sinä istut sängyn laidalla ja hiljaa soitat vaan. Minä katson ikkunasta, kadut sumuun verhoutuu. Valohuoneeseemme loistaa katulampu meidän luo. Soita vaan, keilita minua, soita vaan. Auki vaan, vedä auki vaan, valkeet elävän haitarin. Soita vielä vähän aikaa, minä tahdon tanssia. Anna aikaa rakkaudelle, niin se ei taitu taipumaan. Se on tapa ranskalainen soittaa sängyn laidalla. Niin sä sanoit, vaikka keksitkin sen aivan päästä omasta. Soita vaan, keilita minua, soita vaan, kun
Sumuun aamu verhoutuu, on meitä kaksi onnekasta, on katulampu meidän tuo. Soita vaan, seuraa minua, soita vaan, kuuntele minua. Auki vaan, vedä auki vaan, valkeet elävän haitarin. Soita vaan, seuraa minua, soita vaan, kuuntele minua. Soita vaan, niin maanantai ei pääse alkamaan. Jake Voutilainen, sä oot uusi kasvo näissä Euroviisuympyröissä. Missä sä oot ollut tähän asti? Amerikoissa. Mitä tekemässä? Opiskelemassa musiikkia. Entäs tulevaisuuden suunnitelmat? Tulla rikkaaksi ja kuuluisaksi. No sillä lailla. Mites Mervi Hiltunen, sä oot ollut aikaisemminkin Euroviisuympyröissä. Miten sä ton Jaken kelkkaan nyt jouduit? Vahingossa. Ei todellakaan ollut suunnitelmissa. Onks Jake sun vanha tuttu vai nyt näissäkö ympyröissä vasta tavasitte? Me tavattiin ensimmäisen kerran Yhdysvalloissa noin 10 vuotta sitten. No entäs kumpiko teille maittas enemmän, Kuala Lumpurin vai Rooman matka? Kyllä se Rooma aika hyvältä maistuisi. Kilpailukappaleen numero 3 on säveltänyt ja sovittanut Jake Voutilainen ja sanoituksen on tehnyt Hector. Kappaleen nimi on Kauneimmat lauseet ja sen tulevat esittämään Mervi Hiltunen ja Jake Voutilainen. Ois mennä mun, mut mieli on levoton. Miksi jälleen eteisessä kylmä on? Sanamme hiljaisen, nyt vierelleni jää. Sanomatta soi pitkin rappukäytävää. Miksi jää lausumatta kauneimmat lauseet, jotka vain kertois kuinka toista haluaa. Kirjoitin tuuleen sulle kauneimmat lauseet. Aamu kun valkenee, kaiken kuulla saa. Aikaa ei kiinni saa, mä turhaanko valvon vain. Tuuli syksyinen toistaa tätä kaipuutain. Kuuntelen tuulta yön, tunnen sun valvovan. Äänes kuulla voin, sä tiedät minun tulevan. Miksi jää lausumatta kauneimmat lauseet, jotka vain kertois kuinka toista haluaa. Kirjoitin tuuleen sulle kauneimmat lauseet. Aamu kun valkenee, kaiken kuulla saa. Aamulla kuulen tuoman viestini sä saat. Sen kohta kanssa jaa, kun rakkauteni saat. Ja lausumatta kauneimmat lauseet, jotka vain kertois kuinka toista haluaa. Kirjoitin tuuleen sulle kauneimmat lauseet. Aamu kun valkenee, kaiken kuulla saa. Aamu kun valkenee, kaiken kuulla saa.
Moi Arja. Moi. Viime vuonna pärjättiin hienosti Kuala Lumpurissa suomen kielellä. Voisiko sama onnistua Roomassa vai onko suomen kieli vielä liian eksoottinen eurooppalaisille? Kyllä mun mielestä voi ihan hyvin pärjätä. Kyllähän kaikki siellä tietää, että kukin maa kilpailee omalla äidinkielellään, niin että totta kai. Sä oot koulutukseltasi peruskouluopettaja. Milloinkaan joku luokka saa sanoa, että meidän ope on koriseva? Sitten kun mun ei enää anneta julkisesti laulaa ja esiintyä. Sä oot myös kuulemma kova urheilija. Jos sun pitäisi osallistua johonkin urheilukilpailuihin, niin mikä olisi laji? No sitten se oli salibändi, sähly tai sitten joku muu joukkueurheilu. Mutta ei esimerkiksi uinti. Mä kuulin, että teillä oli ollut vähän erimielisyyksiä kapellimestari Aavenlaiden kanssa rintauinnin liikkeistä tuolla Kuala Lumpurissa. Miten se nyt menikään? Juu, oon mä uimakouluopettaja myöskin, joo. Niin, kaveri uikata näin, niin kun se pitäisi tapahtua pikkusen pienemmällä liikkeellä, niin totta kai tuli riita. Enkelin silmin on nimeltään Matti Puurtisen säveltämä ja sovittama kappale numero 4. Sanoituksen on tehnyt Turkka Mali ja solistina siis Arja Koriseva. Suruttoman suven lapsen lailla paljain jaloin käydä tahtoisin. Jälleen lapsuuteni kultamailla ajatuksin raikkain avoimin. Soisi suven tuulet niin kuin urut, kuljettaisi kauas suuret surut. Kyyneleet pois kuivuis vihdoinkin. Kun katsoo maailmaa enkelin silmin, niin nähdä voi sen kauneuden. Niin viaton kun katse on, voi nähdä sateella auringon. Kun katsoo maailmaa enkelin silmin, niin nähdä voi sen kauneuden. Niin viaton kun katse on, voi nähdä sateella auringon. Hirvettömän sinitaivaan alla kulkea kun kerran vielä sais. Lapsuuteni linnut laulamalla minua kuin silloin lohduttais. Soisi suven tuulet niin kuin urut, kuljettaisi kauas suuret surut. Kyyneleet pois kuivuis vihdoinkin. Kun katsoo maailmaa enkelin silmin, niin nähdä voi sen kauneuden. Niin viaton kun katse on, voi nähdä sateella auringon. Kun katsoo maailmaa enkelin silmin, niin nähdä voi sen kauneuden. Niin viaton kun katse on, voi nähdä sateella auringon. Kun katsoo maailmaa enkelin silmin, niin nähdä voi sen kauneuden. Niin viaton kun katse on, voi nähdä sateella auringon. Voi nähdä sateella auringon. Voi nähdä sateella auringon. No, Samuli, nouseeko se tanko? 90 nousee, mä en tiedä paljon tässä on. Kumpi susta tulee isona, laulaja vai näyttelijä? Toivon, että saan tehdä kumpaakin. Mitenkäs sun tulevaisuuden suunnitelmiin vaikuttaisi Euroviisuvoitto? Varmasti keikkoja enemmän lauluhommissa. Kuala Lumpurissa odottaa kultainen leija, mutta milloin sä oot viimeksi lennättänyt leijaa? 8-vuotiaana. Kiitos. Kiitos.
Jarmo Nikku on säveltänyt ja sovittanut kilpailukappaleen numero 5. Hector on antanut laululle nimen Peggy ja sen tulee esittämään Samuli Edelman. Maistui laimealta viinin vieraitten, liian katkeralta kuohut kaljojen. Tulen Euroopasta, Pohjolasta päin. Kainalossa vastaan. Sauna nimittäin. Oon mä juonut viinissä. Monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy Pegissä. Että ei ne muu tunnu siltä miltä. Begging, I love you. Oon mä juonut viinissä. Monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy Pegissä. Minä rekkaa Eurooppaan kun kuskaan. Integroidun miehen tunnen tuskaa. Oon mä juonut viinissä. Monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy Pegissä. Oon mä juonut viinissä. Monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy Pegissä. Kaija Kärkinen, sä oot ekaa kertaa kans Euroviisuissa. Mitäs sun menneisyytees kuuluu? No lähimenneisyyteen kuuluu 4 vuotta teatterikoulua, sitä ennen 23 vuotta lappilaisuutta. Sitä kuuluu edelleenkin, mutta Milloin oot viimeksi kerinyt käymään kotona Sodankylässä? jouluna Mitä sinne kuuluu? erittäin hyvää. Mitäs muuta sun nykyhetkeen kuuluu kuin nämä Euroviisut? No nykyhetkeen kuuluu lähinnä TV-sarjan tekoa ja tulevaisuudesta haaveilemista. Kumpiko sulle maittaisi enemmän Kuala Lumpurin vai Rooman matka? Kyllä molemmat kelpaa. Rooma olisi kyllä lähempänä, että nyt kaipaisi pientä kevättä breikkiä. Hullu yö on nimeltään Ile Kallion säveltämä ja sovittama kappale numero 6. Sanoitus on Jukka Välimaan käsialaa ja solistina siis Kaija Kärkinen. En edes halunnut sua omistaa, en edes leikisti rakastaa. 2 kulkijaa yhteen osuttiin, yksi yhteinen hetki jaettiin. Minä jäin kun aamu sinut vei, rauhaa sydän mulle anna ei. En irti pääse sua tarvitsen, mut turhaan toivon sua vierelleen.
vain yksi yö niin helppo unohtaa. Mut sydän nälkäinen ei rauhaa saa. Yksi hullu yö, villi sydän lyö. Me ehdittiin kai jotain siinä antaa. Yksi hullu yö, villi sydän lyö. Ei haluttukaan vastuuta kantaa. Enää löydä en sua sylistäin, sua kosketan vain unissaan. Yksi hullu yö, villi sydän lyö. Me ehdittiin kai jotain siinä antaa. Yksi hullu yö, villi sydän lyö. Ei haluttukaan vastuuta kantaa. Yksi hullu yö. Yksi hullu yö. Kiitos. Hyvin nousi, hyvä. Jiri Cliftersistä, mikä sai Rockhemmat osallistumaan Euroviisuihin? Ja hetken mieliaatteesta. No mikä sulla on ensimmäinen Euroviisu-muisto? Appa Waterloo. Pitäisikö sun mielestä Euroviisuja uudistaa jotenkin? No ehkä jotain uudempia naamoja voisi olla enemmän. Kupa sä lähtisit mieluummin Kuala Lumpuriin vai Roomaan? Rooma tietysti. Kappale numero 7 on nimeltään I Love You. Sävellys on Jiri Nikkisen, sanoituksen on tehnyt Jaana Rinne ja sovituksesta vastaa Clifters. Kappaleen tulevat esittämään Jiri ja Luri eli Clifters. Koiras nuupia kahden, me matkitaan. Taikamatolla lehteen me luetaan. Me seotaan horoskooppiin, tuttuihin skorpioneihin. Ja me sama Broadway-biisi yhdessä vislataan, baby. Ja rakkauden matikkaan, tuon ruusu ja algebran tunnit unohtuu. Ruususuu kyllästyy kouluun. Hei kuunnelkaa, kun sydämiä yhteen liimautuu, se korvaan kuiskaa. I love you. Baby, 1 + on 1, jos rakastaa. Yeah. Baby, onks sulla aikaa? Saaks todistaa? Me uskotaan planeettaan. Me yhdeksi kaks muutetaan. Kun me paavastaan juostaan samassa tahdissa, baby. Ja rakkauden matikkaan, tuon ruusu ja algebran tunnit unohtuu. Ruususuu kyllästyy kouluun. Hei kuunnelkaa.
Hyvä Niina, sä oot tehnyt tuota selvästi ennenkin. Sä oot ensikertalainen näissä Euroviisuissa. Miltäs tuntuu ajatus 6000 hengen yleisöstä? Jännittävältä. Kyllä mä silloin, kun mä kesällä kävin Moskovassa, niin siellä oli tommonen 2 000–3 000 ja 3 konserttia, mutta on tää kyllä ehkä vielä isompi ja jännittävämpi. Mitäs sun elämässä kuuluu muuta musiikin lisäksi? No mä oon töissä vaan vastaanotossa, hotellin vastaanotossa, mutta ei tässä mitään sen kummempaa. Mä luulisin, että sä oot HIFKin kannattaja. Miltäs tuntuu olla tälleen Tepsin kotikentällä? Mä oon kerran aikaisemmin käynyt täällä matsissa ja silloin hävittiin, niin, mutta ei se nyt haittaa, koettaisi pärjätä. Pysyykö sun itselläsi lätkämailla kädessä? Totta kai. Sen verran korjausta tuohon äskeiseen, että kun noita haastattelupätkiä pari päivää sitten tehtiin, niin eläteltiin toiveita semmoisesta 6000 hengen yleisöstä, mutta niin kuin alussa totesin, niin täällä on tosiaan jengiä lähes koko salin täydeltä, yli 8000 ihmistä. Se on tosi hieno juttu. Kuinka voisinkaan on nimeltään Jokke Seppälän säveltämä ja sovittama kilpailukappale numero 8. Sanoituksista vastaa jälleen kerran Hector ja solistina on Niina. Sanoit, että huomenna on toisin, että kaiken kesken eväisen voisin pian mä täydentää. Tulisit, jos jaksaisin vain ymmärtää. Ja mä jäin odottamaan. Jäin, vaikka tiesin sisälläni, se ei mene näin. Kun mä toisen luona katson peiliin miettien, yötä pitkään kulkiessain tunnen kivun sen. Kuinka voisin toista koskettaa? Kuinka näitä kasvoja peilistä tuijottaa? Jälkeen eilisen mä unohda en, minussa viipyy se hetken ikuisen. Mulle totta on vain eilinen. Sinä kuljet aina toista tietä, näitä katkeruuden hetkiä, tietä et sä kanssa muun. Silti oon kuin kartta taskussasi sun, kun mä jään odottamaan. Jään, vaikka tiedän sisälläni, se ei mene näin. Vaikka toisen luokse taivun yöstä suudelleen, aamun hiljaa auetessa tunnen kivun sen. Kuinka voisin toista koskettaa? Kuinka näitä kasvoja peilistä tuijottaa? Jälkeen eilisen mä unohda en, minussa viipyy se hetken ikuisen. Mulle totta on vain eilinen. Kuinka voisinkaan? Kuinka voisinkaan? Kuinka voisinkaan? Eilisen mä unohda en, minussa viipyy se hetken ikuisen. Mulle totta on vain eilinen. Kiitos. Kirka, sä oot keikkaillut jo
kuinka monta vuotta? Hirveän monta vuotta. Mikä on sun kuntossalaisuus? Ehkä se on toi terve järki. Jos Suomi voittaisi Euroviisut, niin osattaisiko sitä voittoa hyödyntää? Kyllä todennäköisesti. Meillä on aika hyvin toi markkinointimekanismi aika hyvin hallussa, mä luulen. Sä oot laulanut leijoista, mutta milloin sä oot viimeksi lennättänyt leijaa? Siitä on vähän aikaa. Niin kuin huomaat, vähän mietityttää. Mut Kuala Lumpurissa odottaisi kultainen leija. Kiinnostaisiko? Miksei Malesia kiinnosta? Sehän on aivan kaukoidän paratiisi. Kassu Halonen ja Kisu Järnström ovat säveltäneet kilpailukappaleen numero 9 ja se on nimeltään Taivas ja maa. Sovitus on Kassu Halosen ja sanat on tehnyt Veksi Salmi. Ja sen tulee esittämään Kirka. Ei voi olla muuta kauniimpaa kuin minkä tunne aikaan saa, kun kaiken antaa rakkaalle. Saa kuin nähdä uuden maailman, sen ajan taakse kaartuvan ja nousta yöstä kirkkauteen. Sen siunaa taivas ja maa, sen aikaan rakkautta, se on mielen ja tunteiden rauhaa. Sen siunaa taivas ja maa, niin kauas aikojensa, kun on päivien kultaista nauhaa. Kaiken saaneen jo luulimme eilen, tänään tunteemme suurempi on. Sen siunaa taivas ja maa, sen aikaan rakkautta, se on mielen ja tunteiden rauhaa. Sen siunaa taivas ja maa, niin kauas aikojensa, kun on päivien kultaista nauhaa. Ei voi enää tulla suurempaa, kun täyden kaksi löytää saa ja jakaa siitä toisilleen. Saa kuin nähdä uuden maailman, sen ajan taakse kaartuvan ja elää siellä tunteineen. Sen siunaa taivas ja maa, sen aikaan rakkautta, se on mielen ja tunteiden rauhaa. Sen siunaa taivas ja maa, niin kauas aikojensa, kun on päivien kultaista nauhaa. Kaiken saaneen jo luulimme eilen, tänään tunteemme suurempi on. Sen siunaa taivas ja maa, sen aikaan rakkautta, se on mielen ja tunteiden rauhaa. Sen siunaa taivas ja maa, niin kauas aikojensa, kun on päivien kultaista nauhaa ja rauhaa. Kiitos. Arja, mitä tarkoittaa molto presto? Paljon ja lujaa, eli erittäin ei liikkuvasti, tätä con moto on liikkuvasti, mutta molto presto on paljon lujaa, eli tosi kova mennään. Viimeinen kilpailuehdokas on siis nimeltään Molto Presto, ja sen on säveltänyt, sanoittanut ja sovittanut Jukka Vuolle. Solistia on tänä iltana jo kertaalleen kuultu. Tervetuloa uudestaan, Arja Koriseva. Kun elät tahtiin musiikin
ja tahdin sisälläsi syntyy. Siitä sen kuulee, siitä tuntee, että käy sydän rytmiä rakkauden. Kuinka moni tietää merkit, kuinka moni tuntee rytmit, laulusta pienen sydämen. Niin moni tietää merkit, niin moni tuntee rytmit, laulusta suuren rakkauden. Molto, molto, molto presto, sydämeni sulle hakkaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni kyllä jaksaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni sulle hakkaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni kyllä jaksaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Jos et sä tunne ikävää, et kuule kuinka sydän jyskyttää. Se murhe on mulle, lauluni sulle silti käy rytmiä rakkauden. Niin moni tietää merkit, niin moni tuntee rytmit, laulusta pienen sydämen. Tunnetko vanhat merkit, kuuletko taian rytmit, laulusta suuren rakkauden. Molto, molto, molto presto, sydämeni sulle hakkaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni kyllä jaksaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni sulle hakkaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni kyllä jaksaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto, sydämeni sulle hakkaa, kommotto, kommotto, sinulle lyö. Molto, molto, molto presto. Näin on kaikki 10 kilpailusävelmää kuultu ja on aika tuomariston kirjata lopulliset pisteet. Mutta ennen sitä pyydän tuomariston puheenjohtajaa Juha Kandolinia esittelemään, ketkä ovat valitsemassa Yleisradion edustussävelmiä täksi vuodeksi. Juha, ole hyvä. Kiitos Kati, täällä oli todella hurja fiilinki ainakin tuomaristossa näin viimeisen biisin aikana. Mutta pyydän saada hyvä TV-yleisö sekä hyvä Typhon hallin yleisö saada esitellä tämän vuoden tuomariston. Tuomari numero 1 Tarleena Sammalkorpi, toimittaja Radio Mafia. Tuomari numero 2 Harri Merilahti, muusikko, tuottaja Helsinki. Ja kolmantena meillä on nuorta kaunotarta täällä Aiju Ahlakorpi, musiikin opiskelija, koululainen, Sibelius-lukio. Ja neljäntenä jämerää miestä edustaa Tommi Liuhala, toimittaja, musiikin monitoimimies Helsingistä. Ja viidentenä meillä on upea laulajatar Meiju Suvas Helsingin puolesta. Ja kuudentena Tapio Siivonen, myyntipäällikkö, harrastajateatterissa näyttelijänä myös Uudesta Kaupungista. Ja seitsemäntenä Oona Tuomi, toimittaja Katsolehti. Ja kahdeksantena Asko Murtomäki, opiskelija Patti Joki.
Ja 9. nyt sanotaan nimi oikein, Jarmo Vanhapelto, musiikin tuottaja, Turku. Ja 10. Tiina Pettersson, Beat-yhtyeen laulajatar Turkusta. Ja 11. Ossi Runne, kapellimestari. Tässäpä oli meidän tuomaristomme tältä vuodelta, mutta näin lopuksi en malta olla kysymättä tältä Ossilta, että kun hän on ollut 23 kertaa tuolla Framilla, mutta et tuomaristossa, että miltä tämä nyt tuntuu? Mutta tämähän tuntuu tietysti oikein mukavalta välillä tältäkin kantilta katsoa näitä asioita. Kun on ollut sekä säveltäjänä että kapellimestarina, niin on aika jo nyt olla joskus tuomarinakin. No sanopas nyt Ossi vielä sitten, että mitäs sinä sanot tämän vuoden tasosta? Älä nyt vielä sano, että omaa mielipidettäsi, että kuka voittaa, mutta näin yleisesti ottaen, että minkälainen tämän illan taso on? Itse asiassa mä hämmästyn sitä, että näiden vuosikymmenien aikana tämä yleisilme on tavattoman vähän muuttunut. Että jotakin tiettyjä elementtejä on tullut lisää, ehkä hieman vähän rokahtavampaa, mutta kuitenkin sekä meillä että noin yleiseurooppalaista ajatellen, niin tämä on yllättävän vähän tämä ilme muuttunut. Että jotain tiettyä piristystä, mitä se sitten onkaan, niin pitäisi saada näin. No on täällä ainakin hurja fiilinki ollut, vai mitä? Se on totta. No niin, tämä tältä erää tältä tuomaristosta. Kati, ole hyvä ja jatka sinä sieltä lavalta yhdessä Erkin kanssa. Niin, siis arvoisa yleisö, ohjelmassa lukee, että nyt lavalle pitäisi astua Jerry Lee Lewis. Mutta vieressäni seisookin Yleisradion viihdetoimituksen päällikkö Erkki Pohjaheimo. Kuis sä nyt siinä oot? Mun täytyy kertoa teille uutinen. Ohjelmassa lukee Jerry Lee Lewis ja Yleisradiolla on sopimus, jossa lukee, että Jerry Lee Lewis. Ja 2 numeroa tässä. Suuret taiteilijat ovat suuria taiteilijoita ja ei kirveelläkään hän tulee lavalle tähän, vaikka sopimus on sopimus. Hän on talossa. Hän pitää tänä iltana täällä konsertin ja TV-katsojat näette sen maaliskuun lopussa. Mutta tähän Euroviisujen väliin hän ei sitten kuitenkaan kaikesta sopimusta huolimatta suostunut tulemaan. Mutta sen sijaan me kuulemme vanhaa kunnon rockia, täsmälleen sitä samaa kamaa, jota tämä Jerry esittää. Mutta hänen maamainio orkesterinsa on täällä lavalla. Ja saanko kutsua sisälle Kenny Lovelacen johdolla Jerry Lee Lewisin bändin. Welcome, Kenny Lovelace, welcome. Tämä Kenny on iloinen veikko, soittaa kitaraa ja laulaa. Kuulemme luultavasti hänen laulujaan tässä. Hän on 25 vuotta esiintynyt Jerry Lee Lewisin kanssa. Ja uskoisin, että sieltä tulee vanhaa kunnon kamaa, kun pojat saavat siellä vaan instrumenttinsa paikallaan. Are you ready, Kenny? Sir. Okay, rock and roll! Right on, it's good to be in Turkey, Finland. Yeah, we're Jerry Lee's band. We're going to do a couple of tunes for you to warm things up, and the Killer will be coming on at 9 o'clock, but we'll look forward to doing these 2 tunes for you, too. Hope you enjoy. Well, I got a girl named Bonnie Maroney. She's as skinny as a stick of macaroni. Well, you ought to see her dancing with her blue jeans on. Yeah, she ain't very fat, but skin and bone. Don't you know that I love her? She loves me. Oh, I had to let her weekend be to make love underneath the apple tree. Well, I told her mama and I told her papa too, just exactly what I'm gonna do. Yeah, we're gonna get married on a night in June. I said we're gonna rock and roll, not a lot of the moon. Don't you know that I love her, she loves me.
Yeah, great audience. Here's a tune that goes back a few years ago you'll probably recognize and hope you enjoy. It goes like this. Well, it's the one for the money, two for the show. Ready, get ready now, go get go, but don't you step on my blue suede shoe. You can do anything, but they all for my blue suede shoe. Well, you can knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Do anything that you wanna do. Honey, they all for my shoes, but don't you step on my blue suede shoe. Yeah, you can do anything, but they all for my blue suede shoe. Yeah. Car, drink my liquor from an old fruit jar. Do anything that you wanna do. Honey, they all for my shoes, but don't you step on my blue suede shoe. Yeah, you can do anything, but they all for my blue suede shoe. Yeah. Show. Get ready now, go get go, but don't you step on my blue suede shoe. Yeah, you can do anything, but they all for my blue suede shoe. One more time. Knock me down, step in my face, slander my name all over the place. Do anything that you wanna do. Honey, lay off of my shoes, but don't you step on my blue suede shoe. Yeah, you can do anything, but lay off of my blue suede shoe. Let's take it home, but it's blue suede shoes. Blue suede shoes, baby. Blue suede shoes, yeah, blue suede shoes. You can do anything, but they all for my blue suede shoes. Joo, hyvä meininki, ei siinä mitään. Mutta palataan takaisin tähän Euroviisu-asiaan. Mulla on tässä vieressäni TV1 johtaja Aarno Kaila. Kerrohan, mikä... Aarno Kaila. Kerrohan, mikä on näiden Euroviisujen merkitys Yleisradiolle? No, nämä viisukarsinnat ovat ylivoimaisesti merkittävimmät ja kansainvälisimmät viihdemusiikin katselmukset Suomessa. Nyt kai pitäisi sanoa maailman viisukarsinnat, kun ollaan menossa kahteen eri paikkaan. Ja vaatimattomasti sanottuna TV1 on johtava ja kansainvälisin TV-yksikkö Suomessa, joten nämä kaksi kuuluvat yhteen. Mutta siinä samalla tietenkin täytyy sanoa, että tämä on kanava suomalaisille muusikoille ja suomalaiselle televisiotyölle päästä maailman estradeille. Tätä kanavaa me aiomme ylläpitää kaikista niistä puheista huolimatta, että meillä mukaan olisi taloudellisesti tiukkaa. Sitä paitsi niin sitä osaamista, mitä Olli joukkueineen äsken osoitti, sitä kannattaa viedä maailmalle. Joko kerkesit valita omat suosikkisi tänä iltana kuuluista kappaleista? No, oli rautasta kamaa. Ja voisin sanoa, että kyllä tuolla pari kolme sellaista on, joille uskaltaisin veikata sijoittumista parin kolmen parhaan joukkoon kummassa tahansa kisassa, jossa ollaan menossa
Tuo huikea Raati tuolla osaa kyllä valita sitten juuri ne oikeat, joita minä tässä ajattelen. Katsotaan, mikä on Raadin mielipide. Kiitos Aarno Kaila. Kiitoksia ja iloista illanjatkoa. Kiitos. Ja sitten niihin pisteisiin. Kerrottakoon, että tänä vuonna systeemi on ollut sellainen, että kullakin tuomarilla on ollut vapaasti käytettävissään pisteet 1–8, sitten 10 ja 12 pistettä. Eli että useampi kappale on voinut saada samalta tuomarilta jopa täydet 12 pistettä, mutta tietysti heitä on kehotettu käyttämään kaikkia mahdollisia pisteitä. Ja sitten muistin virkistämiseksi pieni kuvanauhakatkelma kappaleesta numero 1, Viimeinen tie. Laulaa uutta jo aikaa, sävelen yhä vieraamaan. Vielä tahtoisin purjeeni tuuleen, huuvinut turhan kauan mä oon. Kuka poisti täältä kaikkein kauniin, jätti jälkeen vilpin ja valheen. Löytäisin tässä korkistaisilla, jolta rauhan löytäisin taas. Ja saanko tuomareiden pisteet? Sieltä nousee 8, 7, 10, pari kertaa täydetkin 12 pistettä. Yhteispisteet 91. Varsin hyvät pisteet. Mutta katsotaan, mitä sanoo kappale numero 2, Elämän haitari. Soita vielä vähän aikaa, minä tahdon tanssia. Anna aikaa rakkaudelle, niin se ei taitu taipuu vaan. Se on tapa ranskalainen, soittaa sängyn laidalla. Niin sä sanoit, vaikka keksitkin sen aivan päästä omasta. Soita vaan, heilutan minua, soita vaan, kuuntelen sinua. Auki vaan, vedä auki vaan, halkeet elämän haitarin. Ja saanko tuomareiden pisteet? Sieltä nousee 2, 1, on siellä 8:inenkin. Turkulaiset suuttuu. No, mutta yhteispisteet tässä 36. Ja mennään eteenpäin. Kappale numero 3 oli nimeltään Kauneimmat lauseet. Miksi jää lausumatta kauneimmat lauseet, jotka vain kertois kuinka toista haluaa. Kirjoitin tuuleen sulle kauneimmat lauseet. Aamu kun valkenee, kaiken kuulla saa. Aikaa ei kiinni saa, mä turhaanko valvon vain. Tuuli syksyinen. Ja pisteet kappaleelle numero 3. Nyt 5, 6, 1 näyttää olevan aika paljon. Yhteispisteet 30. Johdossa siis edelleen kappale numero 1, Viimeinen tie. Mutta vielä on kappaleita seuraavana numero 4 ja se oli nimeltään Enkelin silmin. Tämän sinitaivaan alla kulkea kun kerran vielä sais. Lapsuuteni linnut laulamalla minua kuin silloin lohduttais. Soisi suven tuulet niin kuin urut, kuljettaisi kauas suuret surut. Kyynelee pois kuivuis vihdoinkin. Ja tuomareiden pisteet tulevat tässä. Siellä on hajontaa, 10 on, 3 on pienin, 10 on parikin kertaa. Yhteispisteet kappaleelle numero 4, 67. Se siirtyi toiseksi. Edelleen siis johdossa kappale numero 1, Viimeinen tie, ja toisena äsken kuultu kappale numero 4. Mutta mennään eteenpäin.
5. kilpailukappale oli nimeltään Peggy. Tuntui siltä, että ei ne muut tunnu siltä miltä. Peggy, I love you. Oon mä juonut viinissä monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy Peggissä. Minä rekkaan. Ja tuomareiden pisteet tulevat tässä. No, nythän repes. 12 ja 10 on siellä jokunen 3, 4, mutta enin voittopisteet tähän mennessä 95. Johtoon siirtyi siis kappale numero 5 ja toisena on siellä edelleen kappale numero 1. Mutta katsotaanpa eteenpäin. Kappale numero 6 oli nimeltään Hullu yö. Enää löydän en sua sylistäin, sua kosketan, vain unissain. Ja tuomareiden pisteet. 10, 12, 8. Varsin kovat pisteet. Yhteispisteet 109. Hullu yö siirtyy johtoon. Aika selvään johtoon. Toisena edelleen kappale numero 5, Peggy siis. Näillä näkymin Hullu yö olisi lähdössä Roomaan ja Peggy olisi lähdössä Kuala Lumpuriin, mutta katsotaan eteenpäin. Kappale numero 7 oli nimeltään I Love You. Se otan harrastaa teihin, tuttuihin skarpiaaneihin. Ja me samat Broadway-biisin yhdessä vislataan teihin. Ja rakkauden mahtikkaan tuon ruusuja algebran tunni unohtuu. Ruususuu kyllästyy kouluun. Ei kuunnelkaa, kun sinä minä. Ja pisteet tulevat tässä. 2, 3, 7. Yhteispisteet kappaleelle numero 7, 51. Edelleen siis johdossa kappale numero 6, Hullu yö. Mutta seuraavana kappale numero 8, Kuinka voisinkaan. Katsotaan kuvanauhaa. Luona katson peiliin miettien, yötä pitkää kulkiessaen, tunnen kivun sen, kuinka voisin toista koskettaa, kuinka näitä kasvoja peilistä tuijottaa, ja eilisen. Ja mitkä ovat tuomareiden pisteet? 6, 7. Yhteen laskettuna se on 64. Edelleen siis johdossa kappale numero 6, Hullu yö, ja toisena kappale numero 5, Peggy. Vielä on 2 jäljellä. Kappale numero 9 oli nimeltään Taivas ja maa. Sen siutaa taivas ja maa, sen aikaa rakkautta. Se on mielen ja tunteiden rauhaa. Sen siutaa taivas ja maa, niin kauas aivojesta, kun on päivien kultaista nauhaa. Ja saanko pyytää pisteet näkyviin? 12, 15. Aikamoinen hajonta. Yhteensä ne tekevät 88. Ei vaihtunut vieläkään johtopaikka. Vielä on yhdellä mahdollisuus. Kappale numero 10 oli nimeltään Molto Presto. We
moni tuntee rytmit, laulusta pienen sydämen. Niin moni tietää merkit, niin moni tuntee rytmit, laulusta suuren rakkauden. Ja tuomareiden pisteet näkyviin, kiitos. 10. Ossi antaa 10, 1, 4. Yhteispisteet 49. Ja nyt, hyvät naiset ja herrat, tässä on tulos. Voittaja, eli Yleisradion edustussävelmä vuonna 1991 Eurovision laulukilpailuihin Roomaan on siis Ile Kallion säveltämä ja sovittama kappale nimeltä Hullu yö, ja sanat oli tehnyt Jukka Välimaa ja sen hän esitti Kaija Kärkinen. Sieltä tulevatko voittajat? Tulevat! Siellä! Kaija Kärkinen, Jukka Välimaa ja Ile Kallio. Toivottavasti Kaija ei ole puukannut mitään keikkaa itselleen 4. päivä toukokuuta. Silloin nimittäin on aika iso estraadi odottamassa. Roomassa on lämmintä. Suomi muuten esiintyy kilpailunumerolla 16, sain juuri tässä kuulla. Ja sitten meillä on tänä iltana toinenkin voittaja. Kuala Lumpurin Kultaisen leijan festivaaliin lähtee Jarmo Nikun sävellys Peggy, ja sanathan oli tehnyt Hector ja sen esitti Samuli Edelman. Nyt on voittajat kukitettu ja pakollisia halauksia tuntuu riittävän vaikka kuinka pitkään. Mutta on varmasti paikallaan, että nyt kuunnellaan nämä voittajasävelmät vielä kerran, kunhan tuolla mikrofonit saadaan järjestykseen. Ja kuunnellaan ensin kappale, joka siis kuullaan seuraavan kerran lokakuun 12. päivä Kuala Lumpurissa, Malesiassa. Jarmo Nikun sävellys Peggy, esittäjänä Samuli Edelman. Maistui laimealta viinin vieraitten, liian katkeralta kuohukalliojen. Tulen Euroopasta, Pohjolasta päin. Vastaa. Sauna nimittäin. Oon mä juonut viinissä monta pitkää
että ei ne muu tunnu siltä miltä. Baby, I love you though. Oon mä juonut viiniviinissä monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy pekissä. Minä rekkaa Eurooppaan kun kuskaan. Integroidun miehen tunnen tuskaa. Oon mä juonut viiniviinissä monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy pekissä. Oon mä juonut viiniviinissä monta pitkää kylmää Lübeckissä. Niiden juomiseenkin vain on syy pekissä. Tietysti kuunnellaan myös siis Yleisradion edustussävelmä Roomassa Ile Kallion sävellys ja sovitus ja Jukka Välimaan sanoitus Hullu yö, ja senhän tulee laulamaan Kaija Kärkinen. En edes halunnut sua omistaa, en edes leikisti rakastaa. Kaksi kulkijaa yhteen osuttiin, yksi yhteinen hetki jaettiin. Minä jäin kun aamu sinut vei, rauhaa sydän mulle anna ei. En irti pääse sua tarvitsen. Mut turhaan toivon sua vierelleen. Yksi hullu yö, villi sydänyö, me ehdittiin kai jotain siinä antaa. Yksi hullu yö, villi sydänyö, ei haluttukaan vastuuta kantaa. Enää löydä en sua sylistäin, sua kosketan vain unissain, vain unissain. En edes halunnut sua omistaa, en edes leikisti rakastaa. Vain yksi yö niin helppo unohtaa, mut sydän nälkäinen ei rauhaa saa. Yksi hullu yö, villi sydänyö, me ehdittiin kai jotain siinä antaa. Yksi hullu yö, villi sydänyö, ei haluttukaan vastuuta kantaa. Enää löydä en sua sylistäin, sua kosketan vain unissaan.
Näin ovat selvinneet Yleisradion edustussävelmät maailmalla tänä vuonna. Sitä, kuinka ne pärjäävät, pääsemme ensimmäisen kerran jännäämään siis 4. päivä toukokuuta Roomasta. Ja nyt kiitos seurasta, hyvä yleisö, ja lopputunnarin myötä oikein hyvää illanjatkoa. Suora lähetys Turusta päättyy tähän. Moi!